Me tehdään, mutta... Me tehdään unboxing-video. Unboxing-video. Ja sitten mä oon niitä YouTubesta kattonut niitä pikkukuvia, niin niitä on aika paljon. No niin, mistä me lähdetään? Otetaanko me Temu? Temu-paketti. Eikä ole maksettu mainos. Ei ole maksettu mainos, mutta toivotaan, että tämä video on nähty ja saadaan pieni sponsorisopimus. Eli... Mitä täällä piti olla vaimennusmatto? Joköhän se vaimennusmattoa näyttää se ehkä jopa oleva. Kuvissa ne oli isoja. Kuvissa oli myös... Okay. On muuten aika pienen kokoisia. Nämä on aika pienen kokoisia, mutta meillä on pieni autokin. Näitä me vaan sitten... Pitäisikö noin kuitenkin laittaa Suzuki? Nämä olisi takalukkuun, oveen. Hetkonen. Tää ei ollut kyllä mikään bitumimatto. Nämä ei ole bitumimattoja, mutta jos ne Meillä on niinku... Koko paketin paino on noin... Miksi tää koko paketti painaa näin paljon? Joku on painavampia kuin näin. Mutta mä ajattelin, että näitä... Täällä on vaan tämmöstä vaahtomuovia. Tää on vaahtomuovia. Oh. No kyllä sillä varmaan jonkun räminän pois sieltä saa. Että... Joo, otetaan tosta pieni. Mutta tää on tämmönen niinku... Joo, tää on jotain tämmöstä solumuovia. Tommonen. Siitä. Se on tommonen niinku retkipati. Ohut retkipatia. Joo, ja liimalla. Ja tarkkaan muoto on leikattu. Jotain jämäpalloja. Näitä liimataan ympäriinsä sinne joka puolelle. Nyt kyllä kun nämä kaikki sinne liimaa, niin toivotaan, että se vaikuttaa johonkin. This bag is not toy. Ei. Kyllä se sit ihan kunnon tavaraa. Oh no, keep away from babies. Ei siis muijien lähellä. Mitäs meillä? Mikäs tää? Ei ihme, että se paino. No niin. Jumalauta. Piti tuningasia avata vasta sitten joskus myöhemmin. Mutta meillähän on täällä Intake-kitti. Juman kautta. Oi. Tää ei oo kyllä silikoonia, mutta muovia se on. semmoista joustavaa muovia. Tämähän oli yllätys. Joo, Tätä me ei odotettu kumpikaan. ei tosiaan. Tän ei pitänyt olla kyllä vielä tulossa ja tuning-juttuja piti aukaista sitten jollain muulla videolla, mutta tämmönenkin sitten on tullut. Joo, no näköjään se oli se samassa paketissa. Täällähän on vielä lisää tavaraa. Joo. Sen takia se paketti painokin sen verran paljon, kun siellä oli toi. Elikkä nääkin on sitten jotain ihan... Joo. Mitäs tuolla on? Siellä on? Mitä? Vaihdekävis nubulla. Ei oo koko tätä karboniteippiä. Mitä? Onks tää se sun skuuppi? Se voi... Carbon skuuppi. Mitä siinä on? Venttiilihattuja. Tästähän tuli hauska. Tuossa se on. Ei ihme, että... Mä oletin, että tätä olisi enemmän. Tämän takia sekoitin paketin. Yes. Niin siis pitikö tän olla nyt skuuppi vai pelkkää teippiä? Kyllä, mä pelkkää teippiäkin tilasin. Mä tilasin kaikenlaista. Okei. Okay. Täällä on nää venttiilihattujen päät. Nää ei ollut tähän projektiin. Ei oo, eikä noi. Mitäs nää on? Oiskohan ne tullut tuolta... Ei, onks nää adaptereita siihen keppiin? Joo. Joo. Joo, se on varmaan ollut tässä se. Se on ollut varmaan siinä. Joo. No. Hippie unboxing, jossa puolet avatuista laatikoista On nyt ollut on jotain muuta kuin hippie. jotain muuta. Viekö siellä... Mikäs siinä on? Tää on ihan mustaa vaan... Ei, kun tää on tummennuskalvo. Joo, tää on se tummaa. Joo. Mitäs varten muuten sä tätä tilasit? Varoiksi vaan, jos vaikka laittaa takavalojen vilkut. No, se on hyvä olla varoiksi. Joo. Kyllä ne aina kuuluu. Tääkään ei ole muuten mitään bitumimattoa. Ei ole. No niin. Eli Mä luulen, että paino selvis tai paino syy selvis ja... Mitä täällä on?
Ei oo todella! Tää on skuuppi. Ja niin kuin näkyy, Carbon. Ei todellakaan ole. No ei kyllä ole. Onks täällä sitten joku... Ei oo todellista. Ilmeisesti bitumimattoja siis puuttuu. Joo. Nonni. Hifi unboxing. Mihin me tää skuuppi laitetaan? Selikaan vai? Mä tilasin oikeastaan toisenkin. Et mulla nyt saa katsoa kumpi on parempi. Okei, Ja katsotaan. voidaan pistää vaikka kaahan ensi kaudella. Niin no, kattoskuuppi. Yllättävän suuri tää oli sitten taas. No toi oli kyllä semmoinen, että mä en odottanut tuolta tulevaksi. Nyt pistää Mersu. Mersuun olisi kyllä hyvä tommonen. Okei, no niin. No sitten siirrytään. Joo, vaimennusmatot oli nyt sitten tossa. Eli 2 tämmöstä vähän kämmentä suurempia. Mitähän tää nyt olisi? 20 kertaa 15. Joo. Semmosia. Eikä ollut pitumia, vaan jotain solumuovia. Joo. Mutta seuraavassa on hifiä. Se on aika varma. Tää on aika varma, että täältä meiltä löytyy nyt takaluukkutavaraa ja tästä ei pitäisi olla ainakaan niin kuin yllätyksenä enää varsinaisesti. Joo. Tai mulle voi olla, mutta sulle pitäisi olla niin kuin aika selkeä, että mitä täällä on. Joo. Ihan ammattimiehen opastamana kaikki. Tää on varmaan niin kuin tähän autoon tuleva niin kuin, miten sen sanoisi, eniten tai ammatillisesti valitut komponentit. Joo. Tää on ihan... Ja kato, sitten mä sen pistin poikki. Koska näihin on vähän niin kuin kysytty, että mitenkä ja mitä ja... Näihin on niinku panostettu. Soitinta. Pioneeri soiti. Semmonen se tulee. Ei ole näyttöjä, ei mitään erikoisuuksia, mutta pitäisi kai ajaa asiansa tässä meidän käytössä. Eiköhän näin. Mun pitäisi varmaan kasvamata kyllä Suzukiin joku soiti. Joku Se oli aika edullinen. Bluetooth-soitin Ja pitäisi. ammattimiehen suosittelema, joten pitäisi olla ihan hyväkin. Mitäs tää on maksaa? Muista. 149 No euroa. ei oo paha Ei oo hintainen. paljon. Voisi olla kyllä ihan hyvä mulle. Joo. Mikä tämmönen on? Mihin me laitetaan tää? Pistetään nyt se tonne. Mikä tämmönen? Täältä löytyy paljon semmoista, missä meillä ei ole mitään hajuakaan. Tää on vahvisti varmaankin. Onko tää vahvisti? Aika pieni. Jos on Erkan vahvisti. Saattaa tarvita soittaa vielä pari kertaa, että miten näitä asennellaan. Me ei tunnisteta mitään nämä kikkareita. Painava se on. Oh. Kyllä tää joku varmaan on. Inputtia ja Inputtia ja outputtia. Ja... täällä on speakeri. 2 ohjelmaa. Kyllä tää niinku vahvisti on. Se on vahvisti. On ne pieniä. Silloin vuonna 2000, kun viimeksi on vahvistimen nähnyt käsissä, niin se oli paljon suurempi. 1 kertaa 3000 wattia RMS. Joo, on se kyllä. Kun mä tuossa mallailin hiaseen sitä, mikä mulla Hyundaiissa on ollut, kun se on... Joo. Kyllä mun edelliset silloin joskus oli iso. Pitääkö se kuitenkin päivittää tuota hifikalustoa, ettei käyttäisi sitä samaa, mitä 15 vuotta sitten? Se voi olla. Joko tähänkin piti ostaa kaikkea vanhaa ja hyvää, mutta ajateltiin, että panostetaan nyt sitten. Täällä on kaiken Siinä on näköistä nyt kaapeli ja asennussarjaa. RCA:ta on paljon ja tuossa on varmaan akun kenkä tai tommonen. Ainakin joku jakoblokki tää on. Kai tää akun kenkä on samassa vai onko se? Vai onko tää vaan jakoblokki? 1 kertaa, joo. Jakoblokki tää on. Saisiko sitten jaettua vahvistamista? Kyllä. Kaiken näköistä sulaketta ja... Tää kans kiinnosti, että mikä tämmönen. Täällä on oikein ammatillisesti kaapelit eikä mitään säpärikamaa. Kyllä. Täällä pitäisi olla niinku täysi sarja. Nettikaapeli. Eikö se on
Nettikaapeli. 2 ruuvia. Mikä se on? Ei kun tää on kato kaukosäädin tuohon vahvistimeen varmaan. Joo. Tuohon Se jäi. tässä on, joo. Se tulee varmaan niinku... Mihin se meni? Ei kun se on tuo alla. Se Niin... on siellä paketissa. Joo. Semmonen tuli. Ei ollut tämmöstäkään silloin, kun mä olin nuori. Ei ollut kyllä. Mäkin jouduin hiasessa, niin ei kun hyndäessä, niin sinne penkin taakse aina kaivautuu. Vai hetkonen, se oli mulla Corradossa ensin, Joo. se vahvari. Vuonna 2008. Niin, Taisi olla. ei oo pitkä. Joo. Ei oo vasta kuin mitä, hetkonen, 16 vuotta. Ei nyt laskutehtäviä videolla. Tai. Siinä on kunkenkin kaapeli. Tää kelpaa jo partamiehellekin. No joo, ei olisi silläkään varmaan mitään sanottavaa. Joo. Se pitäisi periaatteessa olla. Niin juu, jos se on sillä jakoblogilla hoidettu sitten. Joo. Mikä tossa oli? Siinä Ei, se oli sulake. sulakkeen, joo. Joo, niin se menee sillä jakoblogilla, niin ei tarvitse sieltä akun kengältä. Eli yhdellä kaapelilla voi tuoda taakseen ja jakaa siihen. Oli sielläkin ihan eri tavaraa, mitä mä olen niin siellä vaan. En kyllä löytänyt. Joo. Tai sillain, Aika paljon tavaraa mahtuu tommoseen yhteen pieneen laatikkoon. Kyllä. Ihan ei ollut sillä täysin tietoa, mitä itse tilasta toi on näitten kanssa vähän aikaa Joo, se, pelannut. Niin. siis tilaushan meni silleen, että kysyttiin, että ollaan rakentamassa ja mitä suositellaan. Sitten tuli hirveä listaus ja Krisse laittoi vaan niitä peukkua takaisin, että Joo. tää on hyvä. Joo. Kysyttiin kysymyksiä ja vastasin vaan, että sä oot ammattimies. Että pistä kaikki mitä tarvitaan. Aha. Erkka Sari. Erkka Sari ja 6,5. Saksalaista laatutyötä. Mitäs me ollaan oikein tilattu? Tai sää? Audiotech Fischer. 6,5 2-tiesarja. Semmonen laitetaan. Semmonen. Onko sä kattonut muuten, että minkä kokoiset paikat? Ei. On, niistä tulee 6,5. Niistä tulee 6,5. Onko täällä sit muuta? Täällä ei muuta. Niin, tää on varmaan sit vaan... Ei oo temumaiseen tapaan Joo. pakattu. Se on vahvistin kanssa. On tääkin pieni, kun tän pitäisi riittää niille suppareille. On ne nykyään pieniä. Pitääkö se pistää johonkin? Pitääkö se tiputtaa tässä videolla heti? Otas tossa päällä. Kyllä tänne katsotaan, että mitä tää on. Täytyisi nyt katsoa, miltä se näyttää. Kyllä. Eihän tää muuten mikään unboxing on. Joo. Eikö tän pitäisi olla kyllä hyvä. Sillä en sano. On se pieni. Mitä? Ja täälläkin vielä kauheettomat suojat. No ei oo kyllä iso. Toi on pienempi kuin se Joo. meikäläisen vahvari, kun se on. Ja tääkin painaa. On tää ihan... Tuntuu, että on täyttä tavaraa. Kyllä. Temusta kun tilaisi saman, niin se painaisi varmaan saman verran, mitä noi sun pitumimatot. Joo. Joo, ei painanut Temun koko paketti niin paljon, mitä tässä painaa pelkästään tää. Tää se sinne takas. Näitä vähän niin kuin silleen koittaa ehkä varjellakin, että ei vitsi ihan sinne tänne heitellä näitä. Vielä tässä vaiheessa ainakaan. Joo. Sä heittelet niitä sitten täällä, kun sä suunnittelet paikkoja autoon. Niin... Joo, jos huomenna alkas vähän levytteleen takaluukkua. Mä en saa noita mahtumaan sinne takaisin. No pistää ne... no ei niitä kannata. Ehkä tonne ne hukkuu sitten Ne tonne. hukkuu sinne, joo. Siihen. Sitten on vielä yksi laatikko.
Yksi laatikko. Täällä olisi varmaan sitten passa. Joo. Tuliko niitä 1 vai 2 nyt sitten? 2 tuliko. Mä ajattelin, että saasit symmetrisen takaluukusta, kun siellä on molemmilla puolilla. Mistäs mä tän auki? Täällä joku parempi suunta. Ei, siinä on kaikki reunat tommosia samanlaisia. Kato täältä. Pistä poikki. Onks täällä mistään, mistä pääsee sisälle? No, siitä pääsee ainakin. Et pääse. Eikö siinä ole sauma tossa? Joo. Sitten se on varmaan kuitenkin ylösalasi. Joo. Varmaan. Noin. Saanko mä tosta? Kyllä. Oi. Nyt mä heittelen tosta noita Joo, pistän siihen päälle. kätevästi yhdellä kädellä, niin on kyllä painava tää. On painava. Näin pieneksi. Joo. Painaa varmaan saman verran kuin se mun... Minkäköhän mä en enää muista mikä se oli. Mä enkä muista mitä mun ne vanhat oli, mutta... Mutta se on ainakin niinku 3 kertaa ton kokoinen. Joo, kyllä ne munkin oli vanhat Se on leveämpi mitä tää on pituussuunnassa. Mullakin oli varmaan 3 kertaa tän kokoiset ne mun vanhat. Niin, no sulla oli silloin vähän vielä enemmän mitä mulla oli. Joo. Supparit. Hyvän näköinen suppari. Joo. Se on kyllä tommonen sopivasti tämmönen pinkki väriteema vähän sen tossa. Tarviiko sitä ulkokuoreenkin sit tuoda, kun tuli nää supparit hyväksi? Meillä ei olla ihan vielä päätetty väriä täysin, että Noin. mimmoseksi. Tää olisi kyllä kiva tommonen. Sehän on ihan hyvän kokoinen. Tulee hyvä Ground näköinen. Zeron, mikä tää nyt sitten on? Ei mulla ole mitään hajua näistä. RV300 SPL 1500. 2x2 oomia. Semmoset ja luki. Semmoset siinä lukee. Sen enempää me ei näistä enää tiedetä. Että partamies varmaan osaa enemmän selostaa, mutta Joo, Tynkkinen saa tulla sitten kertoa tarkemmin. me ollaan enemmän sitä justiin, että kysytään ammattilaiselta, että näytetään vaan peukkua, kun se sanoo jotain. Joo, ehkä se oli ihan hyvä, ettei alkanut itse valitteen, että mitä soittimia tulee. Joo, kyllä siitä nyt saa alkaa hipeä rakenteleen, kun korisarissa tuntuu kestävän, niin Joo, siis tossa noin yksi korisarja tilattiin, meni 4 viikkoa, ruvettiin kyselemään, että mikä juttu, missä on, kun ei kuulu mitään, niin sitten sanottiin, että sitä ei saa enää. Ja siis sehän maksettiin samalla hetkellä, kun se tilattiin, että siinä oli 4 viikkoa rahat siellä, tai enemmänkin. joo, vähän päälle 4 viikkoa oli rahat, mutta säilytys oli täysin ilman, että sama ne palautti, kun menikin, että ei se tule. Onko se sitten parempi kuin pankki? Niin ei, ilman kuluja. Joo, täysin kuluitta säilytti rahaa. Toki korkoakaan ei ollut. Ei ollut korkoa kyllä. Että... Toki ei sitä nyt 4 viikossa paljon kerkeä kertyy. Ei. Mut joo, eka korisarja siis oli semmonen, mitä ei saanut ollenkaan. Ja tää toinen pitäisi saada, mutta ei siitäkään nyt vielä ole kuulunut mitään. No, mä soitin sinne ja 6 viikkoa sanottiin, mutta ei siitä kyllä vielä laskua tullut eikä mitään. Että... Niin, no eipä sitten olekaan kuin viikko vai 2. Joo. Että 6 viikkoon on vielä aikaa, että ei tässä nyt parane ruveta sitten hoppuileen sen suhteen, että... Joo, semmonen. Tässä on vähän niin kuin nyt tätä hifi-puolta, Joo. mitä ruvetaan rakentaa. Ajatuksena oli alun perin, että olisi saanut kaikki unboxattua tähän samaan videoon, mutta
tehdään nyt hipit ensin. Piti ensin oikeastaan tehdä ulkokuori ja sen jälkeen vasta hipejä pikkuhiljaa, mutta toivotaan, että 4 viikon päästä on jo hipi paikallaan, kun se korisarja tulee. Joo, tässä pitää nyt vähän improvisoida tätä järjestystä, että saadaan edes jotain eteenpäin. Mut joo. Pitäisikö se käydä katsomaan, miltä se näyttää nyt vanteilla, mikä ostettiin samalla kertaa kuin... Joo, vanteet on saatu alle ja jarrusatullet maalattu. Vähän hitsailtu. Ei paljon tarvinnut. Ei, se on tosi hyvä. Muutama pehmeä paikkahan siellä vaan oli. Että... Joo, esivitoseksi hyvä. Ja, joo, ei mitään. Käydään katsomassa vanteet. Hipit oli tässä. Pääseekö sinne sisälle? Tänne pääsee. Se on jäätynyt maapalloonkin. Tää on kylmänä vähän huonosti lähtenyt. Ai huonosti? Täällä Välimallikelillä täällä on huonosti. Kyllä. On kyllä semmoinen huhtikuinen keli tässä. On kiva. Täällä lämmin on vielä, mutta huomenna täällä. Joo. Mitä meidän piti tällä sisällä tehdä? Laittaa hipit kiinni! Ja takaa spoileri. Pitäisikö me pistää semmonen sneak peek? Pistääkö? Elikkä Tässä paketissa on meidän takaspoileri. Vauhti veikoilta. Vanteet on alla. Jarrusatulot on maalattu. joo, ja vanteet näyttää kyllä autossa piruu hyvältä. Erittäin hyvältä. Sopii kyllä hyvin. Sopii kyllä hyvin. Tässä nyt ei ehkä silleen näy, kun toi pilari nosti noin tossa silleen vähän edessä, mutta vanteet näkyy kyllä. Kyllä se tossa äsken näkyy, kun se oli pihalla. Niin... hyvän näköiset vanteet. Mitkä vanteet nämä oli? Japan Racingin jotkut. En muista. Riittää meille. Se riittää meille. Nyt on niinku... Uusi jarrusatula täällä. jarrusatula on maalattu ja on uusi. Joo. Kaikki mitä silloin ekalla videolla katsottiin. Paitsi etupyörän laakeri, joka oli vaan löysässä. Se oli vaan löysä. Joo, se kiristettiin puolikierrosta ja ei ole kyllä ajoissakaan ollut mitään ääniä. Se ei kyllä pitänyt mun mielestä mitään ääntä siinä, kun me... Ei pitänyt juuri silloin päättää. Mutta se oli vaan löysä. Joo, nyt se ei enää heilu. Pirun hyvä tuuri. Joo, laakeri on tuossa varalla. Sä kuitenkin ehdit sen laakerin hommaan. Totta kai. Totta kai. Koska se oli paskana. Se oli rikki. Kaikki. Oikeasti vaan väliä. Joo. Ei kun siis löysä. Löysässä. Mitäs muuta? Sä oot vähän helmoja jo paikkailu ja pahimmat ruosteet on niinku pois. 7 reikää löytyi. Ja ne on nyt paikattu. Katsotaan sitten se korisarja taas tullut. Joo, sitä korisarjaa nyt odotellaan. Joo. Hiisiasennusta. Uusi kilpi on autossa siellä. Pitäisikö meidän kurkata tuonne takaluukkuun? Oli just. Mietit samaa. Vähän semmonen alustava suunnitelma. Niin onko tää ei auennut tän enempää? Tää ei auke tän enempää. Hattuhylly saa varmaan lähteä vallan. Joo. Myös tää saa varmaan lähteä vallan tää. Miksi se on irti? Mä otin sen irti, kun mä en raskinut odotella.
aloitin projekti. Joo. Itse porautuvaa kiersi vähän auki päin. Katsoin vähän, että paljonko täällä on ruosteita, mutta tää on... Tässä oli yllättävän iso tää takaluukku. Mä en muistanut, että tää on näin iso. Mä ehdin jo tottuun tuohon Suzukiin. Joo, tää oli täältä ruosteet on. Pirun hyvä matto. Onko se vähän homeessakin? Ei se ole, se on vaan semmoista. Siinä on vaan tommonen karvakasvusta, ei se ole hometta. Sinne sitä sitten alkaa tulemaan kauheat määrät kaikennäköistä hifi-laitetta. Mikäs sulla oli niinku suunnitelma sijoittelulle? Ei vielä mitään. Ei vielä mitään. Ei vielä mitään. Se tulee siinä sitten tehdessä. Se niin tulee kuin yleensä meillä. Kyllä. Me silleen hirveästi suunnitellaan. Ei, me ollaan sellaisia carpe diem ihmisiä, niin se vedetään tonne sit vaan ja millain päin sinne parhaiten menee. Se siitä tulee, millainen tulee. Joo. Mutta että takalukko. Joo, no, Leikkikenttä on vähän niin kuin tässä. joo. Melkein kaikki tänne menee. Ja sitten tämmöiset voi olla kyllä soennin kannalta, mistä ne sitten, pitäisikö ne vaan poikki raakasti tosta jostain. Ja... Koska nää tulee täällä muuten ehkä saattaa pärrätä, mutta... Sitä ainakin se täytyy vetää itse porautuvalla tuohon lattiaan kiinni, jos ei muuta. Joo. Kylkeen ei välttämättä kannata. Joo, ja katsoa tänne taakse ainakin ja lykätä tänne niitä äänieristyttää. Uretaania. Uretaania olisi Se kova. olisi reikä tohon noin ja pullo uretaania sinne, niin sillähän se räminät lähtee. Saattaa olla, että niin käy. Mutta ei ole edes varapyörän kotolla ruosteessa. Ei oo. Paskaneen se on kyllä, mutta ei ruosteessa. Joo. Kyllä tuo aika isot paikat muuten katsoin tuo ovissa oli, että... No juu, kyllä tonne 6 puokki menee. Niin, sinne menee 6 puokki. Helposti. Joo. Niitä mattoja jäi nyt tulematta, mutta kaikennäköistä muuta siellä pakkaa. Mitäs mattoa saa niinku, hetkonen, onko se rullasit niinku pitumimattoa vai? En mä tiedä pitumimattoa, mutta Joku rulla kuitenkin. rulla ja sitten semmoisia isompia neljeitä piti olla. Ja mä ihmettelin, miten ne on saatu mahtumaan tuohon pakettiin, mutta... Johtuu sitten, että ne ei ollut siellä. Joo, kyllä. Ja... Tarviinko me suorittaa pieni tuunausta se? Mitäs meinasit tuunata? Mersu. Mersun tuunaus nyt. Totta kai, että tää kuvataan kanssa. Tosta vaimolle. Katsotaan huomaako se. Oi. Onko hyvä näköinen? Oho. Joo. Selika ei tarvinnut venttiilihattuja. Oikeastaan sen takia mä tilasin nämä venttiilihatut, että mä ensin kattelin venttiilihattuja Selikaa. Sit sä muistit. Sitten mä muistin, että siinä on tuolla vanteen takapuolella. Niin... Joo. Ne ehkä olisi mennyt vähän hukkaan sillä lailla, että Joo. tästä nyt nopeasti katsottuna, niin en näe missä se on. Joo, kun se on niinku ihan väärällä puolella. Se on siellä aika hyvin. Se on semmoinen käyttäjäystävällinen ratkaisu. Joo. Mutta hyvän näköinen. On hyvän näköinen, joo.